Sitä ei saa kuvaa. Sitä ei saa kuvaa. Mä tiedän. Muuten me vastaus oikeuteen. Jep. No niin, taas ollaan matkalla. Mie on lähdössä Ilona Ylikorven kanssa. Ylikorpin, Ylikorven, jompikumpi. Kanssa Sisiliaan. Kyllä Sisiliaan. Paratiisihotelli ohjelman kuvauksien kulisseihin. Tää ohjelma on ollut supersuosittu Ruotsissa ja Norjassa. Ja Suomessa oli myös 2 vuotta sitten, mutta se oli viime vuosi taukoa. Eli siis, mä menen sinne kuvailemaan jotain. Mutta tervetuloa tälle matkareissulle mun kanssa yhdessä taas. No niin, nyt ollaan täällä Sisiliassa ja kummankaan meidän matkalaukkua ei ole tullut. Ja täällä alkaa olla jo suht hiljasta. Täällä on kevyet plus 35 astetta keskimäärin. Eli voi olla, että vähän punastuu enemmänkin kuin mitä tää kamera saa mut punastumaan. Tää mun laukku on kyllä tämmönen mytty. Ihan likainen vielä. Ja sieltä se tulee. Mulla on niinku tommonen tyhjä mytty. Ja sulla on 2 laukkua. Niin, mä lähdin 4 päivän matkalla. Jep. Ilonastaan jo. Täällä haisee vähän palannut. No niin, nyt me ollaan perillä. Ei mitään hajoa missä. Missä me ollaan? En mä tiedä, jossain vuorella. Täällä on kai jossain hotelli sitten, eikö lähdetä etsiä? Täällä on tämmöset parkkutakkikelit. Joo, sit täällä on plus 50 tuolla takki päällä. Vihdoin löytyy elämää. Tää on siis aivan kuollut paikka. Täällä ei niinku yhtään liikettä näy missä. Tää on ihana rauhallinen mun mielestä. No, vähän niinku ois autios kaupungissa. Ja näin Ilona lähestyy kissaa. Hetkonen, tuollakin on kissa. Hyvin meni. Tuolta puuttuu toinen silmä tuolta kissalta. Mä en halua, että se kun hyökkää muhun kiinni. Ne on vähän pelokkaat kyllä. Nyt ollaan täällä mun hotellihuoneessa ja voin sanoa, että tää hotelli on aika niinku... No, erilainen ainakin siis. Tää rakennus on tosi outo, mutta tää on ihan siisti huone kuitenkin. Mä en tiedä... Tosta se meni päälle, joo. Täällä kyllä tarvii vähän ilmastointia. Siis mikä tää paikka oikeesti on? En mä viitti mene rikki. Tämmönen moderni 330kin löytyy. Roni, älä koske. Arvoisat Paratiisihotellin vieraat, teidän kyykit ovat olohuoneessa. Tervetuloa Paratiisihotelliin. On tää vähän hulppeempi kuin toi meidän hotellihuone. Ihan vähän vaan. Mut siis nää kilpailijat on täällä näin vaan niinku jumissa monta viikkoa putkee. Mut on niillä kyllä ihan kivat oltavat kanset. Ehkä ne selviää. Ehkä ne selviää. Ja täällä on niinku mikityksiä sun muita viritelty kaikkialle. Tossakin näkyy tommonen kamera, joka seuraa. Sitten nyt se kattoo Ilonaa. Ilona, laita se pois. Ilona on ylipuhunut, mut mäkin aion ostaa tommosen nyt. Kiitos vaan, sinne menee taas 1000 euroa. Ei, sä voit kokeilla ja sit sä teet ostopäätöksen. Mä en kyllä täällä uskalla lennellä. Se on vähän nolo, jos sä tuot niinku... Tuolla on alkamassa sit semmonen pariseremonia, joka kuuluu tähän formaattiin. Et... Kilpailijoiden pitää löytää pareja, jos ei löydä pareja, niin sitten tippuu ja sitten tulee uutta väkeä tähän taloon. No niin, nyt tää lähtee lentää. Roni, sinulla ei ole kavereita. Poistu Paratiisihotellista. Täällä ei pitäisi olla yhtään semmoista niinku pimeätä kulmaa, että mihin pääsisi piiloon. Että täällä on koko ajan kamera valvonnassa ja täällä on jatkuvasti jotkut tyypit seuraamassa koko ajan niitä kameroita, että mitä tapahtuu. Ja täytyy siis sanoa, että respektit oikeasti niille tyypeille, jotka on täällä töissä, koska tää on loppujen lopuksi hurjaa duunia. Joo, pääsee tänne kauniiseen Italiaan. Koita nyt vlogaa, kun täällä surisee. Ilona on kyllä aivan hullu ton sen dronin kanssa siis. Niin, mitä olin sanomassa ennen kuin toi Ilona tuli tuohon surruttelemaan sen dronilla, niin väki tulee niinku päälle kuukaudeksi tänne ulkomaille kuvailemaan tätä näin ja tekemään kaikkia kuvauksia ja äänijuttuja. Ja voi tulla varmasti aikamoinen koti-ikävä. Mä oon täällä ollut nyt melkein 12 tuntia ja mulla on jo vähän ikävä tyttöystävä. Et jos pitäis kuukausi olla pois tämmöisessä paikassa, niin on se kyllä hurjaa. Tuolla näytti tommoista vähän tummempaa kohtaa, tommoista mustaa, niin pari päivää sitten tuossa oli tulipalo. Ja sama juttu tuolla ylempänä, että
On varmaan ollut ihan kivat näkymät tässä, ne juoda jotain viiniä, kattu jotain. Kotiin, mä tykkään. Joka sä luovutat, herran, vasta just tultiin. Siis kaiken näköisiä GoPro-mountteja mä oon nähnyt, mutta siis kattokaa tätä. Tää on tämmöset hammasraudat täällä näin. Mut tiiätsä, arvoa minkä takia tää on hyvä. No. Okei, tässä on nyt pieni GoPro-opetus teille kaikille. Okay, koska okay. Jos sä pidät niinku esimerkiksi GoProta näin, niin käsi on tosi epävakaa, mut koska se on sun päässä, pää on vakaa. Esimerkiksi juokset, kunhan sä näet kaiken vakaasti. Miten sit oikein hengität, sulla on tommonen suussa? No siis nenän kautta. Okei. Okay. Siis täällä on, niin siis täällä on tämmönen hengityshomma, että sieltä saa happea. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. On top of the world. Kyllä. Juida, juida, osaaksä uida. Siis miettikää sitä, että mä just uin paratiisihotellin uima-altaas. Mäkin. Tää on niinku bucket. Ei mutta oikeesti silleen, mitä elämässä on? Niin, mieti kun se ohjelma alkaa. Niin, mä oon ollut tässä. Ja me ollaan vaan silleen, että joo, toi mesi oli aika lämmin. Mä ajattelin nimet... Seremoniaan, puolitoista tuntia. Oh my god. Pitääks meidänkin mennä tohon seremoniaan? Oh my god. Itseasiassa me mennään kattoo sitä, mutta me ei saada kuvaa sitä, koska se paljastaa liikaa. Siinä se mystinen talo on. Tuolla ikkunassa just kurkki yksi tyyppi, mut... Sitä ei saa kuvaa. Sitä ei saa kuvaa. Mä tiedän. Muuten me vastaus oikeuteen. Jep. Uskaltaako tohon mennä istumaan? Istu. Kestä. Ja tässä näemme Roni Pakin. Toiks video? Joo! No niin, tää on tämmönen pariseremonia läskäyntiin. Me päästään tähän aika vähän pelleille. Mut siis homma menee silleen, että naiset tulee tähän, istuu vierekkäin. Sitten mies kiertää tänne taakse yksitelle vuorotelle. Sitten pitää mennä antaa pusu sille tytölle poskelle takapäin. Kenet valitsee. Ja sitten siitä tulee sitä draamaa, että menee vaikka väärän poskelle pussaa silleen, vaikka sopinut, että mä tulen sun kohdalla silleen. Niin sitten ei tukkaa. Sitten on silleen, oh my god, kuinka sä kehtaat? Mä luotin sulla. Tää on draamaa. Ja siis kohta me päästään itse niin todistamaan draamaa. Mutta draamaa, mistä me tykätään. Tää on just sitä. Annellaan pariseremonia. Tällä viikolla pelissä on kaksi koskemattomuutta. Ja siinä oli Ilonan ja Ronin seikkailut Sisilian lämmössä. Sori, mulla on nyt jäänyt tämmönen studioääni päälle. Kringe! Mut siis mä olisin jollain tavalla tiivistää tän videon, kun tää oli vähän niinku sekamelska. Tapahtui kaiken näköistä sun muuta, ja no se nyt on ehkä vähän niinku mun tyyli samalla, mutta siis. Nelonen, se TV-kanava, mikä muu Nelonen, järkkäs mut ja Ilonan tonne paratiisihotellille vähän vlogaamaan, tuomaan niinku näkyvyyttä sille ohjelmalle. Ja mä tiedän, jotkut teistä on varmaan silleen, että oh my god, joku paratiisihotelli, siis jotain TV-draamaa, ketään ei kiinnosta. TV on ylipäätänsä ihan kuoleva media, siis some on se juttu. Mut niinku varmaan moni teistä tietää, niin mä oon aika kova Temptation Island-fani. Joo, se voi olla vähän aivoton ohjelma. Varmasti tää paratiisihotellikaan ei oo mikään semmonen, että kun sä katot jakson sitä, sä oot silleen, ui vitsi, mä oon fiksu tän jälkeen, niinku mä opin niin paljon uutta. Mut minkä takia mä esimerkiksi katsoin Temptation Islandia silloin, kun sitä tuli? No, käytännössä vaan sen takia, että mä voin tunniksi sulkea mun aivot ja katsoa sitä jokseenkin erikoista seikkailua, mitä ne ihmiset käy siellä läpi. Ja mä oon siitä varma myös, että sit kun Paratiisihotelli tulee telkkariin, niin mä todellakin tuun kattoo ne kaikki jaksot juuri sen saman syyn takia. Eli mä niinku vaan laitan aivot kiinni ja nautin siitä, mitä mun silmiin tulee. Draamaa, ihmissuhteita, selkään puukotusta, kaikkea sitä. Mut siis ylipäätänsä tuolta matkaltakin mä opin niin paljon kaikkea, etenkin televisiomaailmasta. Siis kun mä sanoin aikaisemmin, että TV on kuolemassa, niin ei todellakaan. Aika himputin isot rahat nois kyllä liikkuu, koska tuollakin oli yli 40 ihmistä palkattuna tonne paikkaan. Siellä oli ihan hullusti väkeä, valokuvaajia, äänimiehiä. En mä edes tiedä, mitä puolet teki. Ja kuinka monimutkaista on vielä tuottaa joku TV-juttu, kun miettii jotain mun vlogia, niin mä vaan kuvaan itteeni tästä tälleen ja laitan niitä silleen aikajärjestyksessä putkeen. Mut siis tuolla noin 247 tyypit teki siellä talous jotain ja siellä oli varmaan 30 kameraa, jotka kuvasi sitä paikkaa koko ajan. Niitä piti niinku seurata samaan aikaan. Mutta tiivistäen on toi TV-tuotanto kyllä aikamoista hommaa. Paratiisihotelli alkaa tossa syksymällä telkkarista live-kanavalta ja totta kai sitä pystyy myös katsoa ruudusta ja niin. Te nyt saatte ihan itse päättää, että haluatte sitä kattoo. Mä ainakin aion kattoo. Lähden sen takia, että mä voin sit sanoa, että tossa altaas mä olin uimas.
Mutta siis toivottavasti tykkäsitte tästä matkablogista. Mun nimi on Roni Back. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on.